Britannia, Britannia rule the waves. Britons never, never, never will be slaves. Rule Britannia, Britannia rule the waves. Britons never, never, never will be slaves. No niin, Pasi, Lontoossa ollaan ihan mahtava fiilinki. Pasi, Arsenalia, Tottenhamia, siitä West Hamia, huippufutisjengiä ja vaikka kuinka paljon, mutta mitäs kaikkea muuta, mikä niin kuin sykähdyttää teikäläistä Lontoossa? Vaikka mitä, mutta ensinnäkin tämä Tower of London, tämä on sellainen paikka, jossa jokaisen suomalaisen tulisi ainakin kerran elämässään käydä. Historian ämmoisista ajoista lähtien näiden muurien sisällä on tapahtunut asioita, joista millä me ihan kaikkea tapahtuu. Joo, se seisoi tossa kuin John Terry. Enemmän ja kauemmin ja varmemmin ja tukevammin. Se ei katsottu koskaan. Teri lähtee joskus. Näin se menee. Toi Tower Bridge tuolla, se on ainakin pakko tällä reissulla näin. Kätevä täällä ihan ykkönen. Ihan ykkönen. Joo, ilman muuta. Joo, varres ollaan Pasi tässä. Siinä on makea joki ja on tuolla häkkyrä. Joo, lunta on silmä, joo. Ja tiedätkö mitä? Lintsillä toi maailmanpyörä on iltavalastuksessa ihan yhtä makea. Niin on, joo. Täällä on niin paljon vanhaa ja hienoa, että mieluummin sitä. Mieluummin näin. Kuuntele. Se on 12. Pitten kertaa. Iso pena. Sille, nyt mä vien sut aitoa englantilaiseen kyytiin. Oot tarkkana. No niin. Kuun, mennään. Nyt ollaan niillä vedetty sit Lontoon ristiin rastiin, mitä tykkää. Nyt alkaa olla kuule vatsa sen verran kurnia, et eikö se oo aika fish and chips? Niinpä maista. Se maistuu hyvältä. Sit mennään. Noniin.